Oikein hyvää huomenta kaikille, sekä täällä fyysisesti paikalla oleville että niille lukuisille tätä tilaisuutta videoyhteyksien kautta seuraaville. Minun nimeni on Tuire Santamäki-Vuori. Olen täällä THL:ssä hyvinvointiosaston johtaja, ja täällä hyvinvointiosastollahan toteutetaan tätä uutta pienten lasten ja heidän perheidensä liittyvää hyvinvointi- ja palvelututkimusta. Meillä Suomessa on aivan erinomainen neuvolajärjestelmä. Se on menestystarina, se on sosiaalinen innovaatio. Ja neuvoloissa työskentelevät asiantuntijat saavat erittäin hyvän käsityksen pienistä lapsista ja heidän perheistään, mutta tämä tieto ei oikein sitä ei kootusti saada käyttöön sitten mietittäessä, että minkälaista palveluiden kehittämistä tai hyvinvointipolitiikkaa, minkälaisia interventioita pitäisi tehdä, jotta me voitaisiin näitä lapsia ja perheitä auttaa mahdollisimman hyvin. Ja me tiedämme, kuinka kriittinen elämänvaihe tämä varhaislapsuus ihmisten elämänkulussa on. Nyt THL:ssä ollaan aloittamassa uutta säännöllistä tiedonkeruuta, paikkaamaan niitä tietoaukkoja, joita meillä tällä hetkellä on ollut pienten lasten ja heidän vanhempiensa terveydestä, hyvinvoinnista, palvelutarpeista, palvelukokemuksista. Näitä tiedonkeruita ollaan pilotoitu 3-4 kuukautisten tiedonkeruuta ja toisaalta 4-vuotisten tiedonkeruuta. Ja nyt tänä vuonna 2018 alkaa säännöllinen ensimmäinen valtakunnallinen tiedonkeruu tästä 4-vuotiaista lapsista ja heidän vanhemmistaan. Ja tässä tiedonkeruussa onnistuminen edellyttää hyvin kriittisellä tavalla sitä, että myös neuvoloissa työskentelevä ammattihenkilöstö, terveydenhoitajat tietävät, että mitä tehdään, miksi tehdään, miten tehdään, koska he ovat aivan keskeisiä ihmisiä motivoimaan myöskin perheitä siinä, että miksi olisi tarpeen vastata osittain vähän ihmisten arkaluonteisinakin henkilökohtaisina kokemiin kysymyksiin. Ja tässä suhteessa tämä terveydenhoitajien panos ja tietysti heidän esimiestensä myötämielinen suhtautuminen on aivan kriittinen tässä valtakunnallisessa tiedonkeruussa onnistumiseksi. Ja sen takia me järjestämme tällaisen koulutustilaisuuden, jossa yritämme kertoa, että mitä tehdään, miksi tehdään, miten tehdään. Ja tämän informaation jakamiseksi toivottavasti tämä päivä on teille hyödyllinen. Ja meillä on yksityiskohtaisia puheenvuoroja sitten näistä sisällöistä. Mä omalta osaltani vaan haluan vielä toivottaa teidät tervetulleeksi ja toivottaa samalla sitä, että te koette tämän meidän uuden tiedonkeruumme hyödylliseksi ja sellaiseksi, että te haluatte olla sitä myötä vaikuttamassa. Ja totta kai haluan myöskin tässä vaiheessa myös kiittää niitä kuntia, jotka ovat olleet mukana siinä pilottivaiheessa ja antaneet meille arvokasta tietoa siitä, että millä tavalla näitä tiedonkeruita on syytä kehittää, jotta ne palvelisivat mahdollisimman hyvin tarkoitusta ja olisivat myöskin sitten siellä paikallisesti toteutettavissa. Koska me tiedämme, että se tilanne, jossa tämä tiedonkeruu neuvoloissa otetaan puheeksi, niin tämä tilanne on totta kai, siihen liittyy resurssien käyttöön ja aikapaineeseenkin liittyviä haasteita, mutta jos itse tehtävä on sen arvoinen, niin uskon, että siitäkin voidaan hyvin selviytyä. Kiitos teille ja siirrytään puheenvuorosta itse esittelyyn, eikö niin? Ja yksikön päällikkö Johanna Lammitaskula jatkaa.